Ruski pruski! Missä se Boris viipyy? Привет, Sergei! Нет, komrat! Minä olen Sergei, vaan minä olen Vladimir. Sergei ei ikinä pidä kaunispaitaa. Saati pidä kynkä taskussaan. Missä se Boris on? Kuulin luotettavista lähteistä, että Boris on tuottamaan uusinta ottelun Ruskimon Tounovitsin kanssa, joka mursi kätensä aikaisemmassa Tetris-ottelussa. Kaikki menee pieleen! Saisinko tehdä teistä jutun? Haistakaa! Mursti! Se teki kutaa. Hän on paremmasti kuollut. Niistä luulis, mutta ei olekaan. Minulla on kahvia. Kahvia ja pullaa. Kahvi. Pullaa. Niin, kadotin heidät. Taidan olla jonkin suuremman jäljellä. No niin, Vladimir. Kerro sinun mahtava suunnitelmasi. No, miksi me käyttäisi kahta salamurhaajaa yhden sijasta? Ei, minulla on parempi idea. Voisimme käyttää kahta salamurhaajaa yhden sijasta. Olen Nero! Ha, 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 ha. Olen löytänyt sopivat salamurhaajat sinulle, Jeremias. Voitko kertoa heistä enemmän? Mielelläni. Toisen nimi on Antti Partsanin poika ja toinen on Demolitio Dimitri. Olen kuullut, että nämä ovat ammattilaisia. Mahtavaa, mahtavaa! Sitä minäkin tuumin. Dimitri, he ovat varmaan jo lähestöllä. Hajannutaan, jotta voittomahdollisuutemme tuplaantuisivat. Ja Mentiin! Kyllä, voitamme heidät varmasti. Брось! Не прочь номера. Sacre bleu, kun minua vääntää. Missään täällä on lähin vessa? Tapani, odota siinä. Etsin vessan. Missä se on? Oho, 5 metriä tuohon suuntaan. En minä siellä äsken mitään nähnyt. Kuka tuo on? Ahaha, Tapani Alamola. Aivan kuten minulle käskettiinkin. Haluatko sinä täyttyä metallilla? Ahaha. Oh! On minulla lisääkin.
Minä olen velho! Minä olen kuolematon! Maista granaattia! Apua! Apua! Hyvä saatana, eikö vain? Piiloudutko sinä taas? No ei se mitään. Voi näiden nykyaseiden kanssa. Täytyy turvautua vanhempaan teknologiaan. Älä juokse karkuun kuin pikkutyttö, vaan taistele kuin mies. Kyllä minä sinut vielä kiinni saan. Voit kyllä juosta, mutta et piiloutua. Minä saan sinut nyt kiinni. Löysinpä sinut. Oho, tainutin hänet. No, minä menen etsimään Pierreä. Pierre! Se on kolme salamurhaajana. Ja ampui mua ihan hirveästi ja räjähdytti ja Velo kuoli. Voi kauhistus. Joo, minua nyt kiinnostaa. Kerro lisää, kun pääsemme turvapaikkaan. Selvä. Ja Brasiliana! Miksi se toiminut? Ne on tarkastamaan. Mieti, jätä räjä! Brasilia! Brasilia, miksi se toiminut? No niin, tehdään pikavisiitti asema.